Siitä minä elän kuin jokki rutina kuuluu. Se on kuritushuolesta, se on sekin leikkuri aju siihen. Ja niin kuin raktorin niin sanotaan, että meilläkin kun on panahoja ja panahan tukki viimeinen, mutta kyllä se on kuritushuonetta, niin se aina ne istuu. Sitten tuossa koko ilma istuu ja lämmin istuu. Ja kyllä se on ihan tosissaan, niin kyllä minun selkeä herkki siinä kokoottamassa. Kun minä kerran pääsen sinne, niin minä istun ja ajan. Niin kauan kuin luoja suo. Sitä ei. Toivottavasti. Pärjäs ja se on tämä halapa rahahan sitä on, joka se on yllyttänyt tekemään näitä. Ja miten sitten jos tullut huonot ajat, että joillekin saattaa käydä sitä vaikeuksia.